aikaa koulun jälkeen meille. Se ei olisi oikeasti saanut tulla meille, mutta no... Se oli yksi sunnuntai. Ei se mitään. Lähtiin perheen kanssa. Sitten meille tuli nälkä ja... Meillä oli pelkästään omenoita. Mä olin pieni ja Yhtenä syksynä. Se oli ihan ja nyt siinä on vaan arpi. Bella Birgitta! Bella! No? Pappa on sinun kanssasi huomenna. Minulla on työasioita ja Evelina on mentävä kouluun. Sinä et mene kouluun. Sinulla on se jälkitarkastus. Minne pappa vie sinut? Joo, pappa! Papan kanssa aina niin kivaa. Evelina! No, olen kuitenkin kotona, kun sinä tulet. Ok. Hei, lähdetäänkö kohta, että ehditään nähdäkin jotain? Kansan aukiolla on salee paljon porukkaa tänään. Mitä siellä on? Presidentti puhuu. Projekti täyttää vuosia. Hei, niin mäkin! Ei kultaseni. Ei sinun syntymäpäiväsi ole tänään. Onpas. Tänään on 16. huhtikuuta. Oi kulta. Sinun syntymäpäiväsi on 16. toukokuuta. Tätä 10 ensi kuussa. Eikä! Joo, hädäs. Älä viitsi inttää. Evelina on oikeassa. Meidän pitää lähteä. No, äiti, sä et voi unohtaa mun syntymäpäivää. Voi kulta, sinun syntymäpäiväsi ei ole tänään. Huomenna pappa tulee sinun luoksesi. Pidätte sitten hauskaa, niin kuin teillä on aina. Hyvät kansalaiset, ystävät, moduuli, ystävämme. Siitä on 10 vuodessa tullut meille jokaiselle luotettava ystävä. Päiväkirja, jolta ei tarvitse salata mitään. Olette saaneet kokea, kuinka hartianne kevenevät raskaan tiedon noustessa niiltä. Digitaalinen todellisuus on irtautunut kahleistaan ja se on vapauttanut meidät. Digitaalinen todellisuus hyödyntää viimeinkin geneettisiä olemassaolomme viettejä. Voit olla kuka haluat ja voit viimeinkin sanoa, olen oman onneni seppä. Voit olla joukko minuuksia, etkä vain se yksi ja sama. Moduulin ansiosta voimme viimeinkin keskittyä siihen, mikä on tärkeää. Ystävät, perheet, läheisemme. On kiitosten aika. Päiväkirjankin kirjoittamiseen tarvitaan kyniä. Kiitos omistautuneiden ja ahkerien kirjureiden. Noiden kirjoitusalustoja taitavasti soittavien ystäviemme on meillä ajan jokaisena hetkenä käytettävissämme joukko teräviä ja tarkkaavaisia kyniä, jotka tallentavat moduuliin kaiken. Tämä työ ei olisi onnistunut ilman teitä. Hurraa! Hurraa! Kiitos kuuluu myös rakkaille neuvonantajilleni ja teknikoille, jotka väsymättä uurastivat moduulin ja sirujen välisen viestintäyhteyden luomisessa. Työpanoksenne on ollut korvaamaton. Hurraa! Hurraa! Hurraa kansa! Kaikista suurimman kiitoksen ansaitsette kuitenkin te, rakkaat ystävät. Olette olleet korvaamattomin osa kehittämämme olemisen käyttöliittymää, nykytekniikan huippua. Te olette antaneet itsestänne kaiken, mikä on ollut pelottava ja ennalta arvaamaton kokemus. Teidän ansiostanne meidän ideologinen ajattelumme on muuttunut poliittiseksi kannatuksekseni. Voimme seistä tässä ylpeinä ja sanoa, olemme maailman huipulla. Kiitos
Hurraa! Hurraa! Nää on tylsää. Mennään Mihin pappa oikein menee? En tiedä. Evelina! Nyt mennään kotiin. Evelina, unohdin täysin. Minun täytyy käydä paparon hoitokodissa. Enkä voi ottaa teitä mukaan. Voisitko mitenkään mennä Bellan kanssa bussilla kotiin? Evelina. Joo, käyhän se. Pitääkö mun käydä kaupassa? Joo, käydään kaupassa ostaa kaikkia. Ei, kotona on tarpeeksi kaikkea, ei tarvitse. Evelina, särkeekö kättäsi? Ei särje. Saadaanko me bussirahaa? Tubella, mennään. Ei. Taaskaan sä et huomaa mua. Tubella, kyllä. 1 aikuinen ja 1 lapsi. 6,20. Jos sopii. Anteeksi, mä en huomannut. No mutta hei, Sori. Tunnetaanko me jostain? Ollaanko me tavattu? emme varmasti tunne. Toi mies tietää mut. Katse. Mä oon nähnyt noi silmät ennenkin. Kenen silmät? Sun silmät. Äiti. Kulta, yritä nyt nukkua vielä. Äiti lähtee kohta töihin. Äiti. Kulta, äidillä on nyt kiire. Nyt, mene nyt nukkumaan. Huomenta. Olen tullut. Päivää! Olen Iida. Bellan äiti. Anteeksi. Olenpas minä hajamielinen tänään. Odotin teitä hiukan myöhemmin, joten olen hiukan kesken tämän lähtöni kanssa. Bella on vielä nukkumassa, mutta kun hän herää, voitte syödä yhdessä. Kiitos, mutta ei. Söin jo puuroa. Mutta siellä on kaikenlaista. Voitte ottaa ihan mitä vain. Kiitos, mutta ei. Söin jo puuroa. Niinhän te sanoitte. Voitte keittää itsellenne kahvit, jos haluat. Söin jo puuroa. Niin. Kuulin sen kyllä. Christian. Ehdin kyllä järjestää jonkun muun hoitamaan Bellinaa. Älä suotta. Olemme me aikaisemminkin pärjänneet mainiosti. No hyvä. Minä pidän puhelimen koko ajan tavoitettavissa, joten voit soittaa ihan milloin vain. Asia selvä. Ja naapuriinkin voi mennä, jos tulee tarvetta. En usko, että tulee tarvetta. No mutta kuitenkin. Bella haluaa varmasti leikkiä. Muista, että ruokaankaapissa televisiota voi katsoa ja... Kaikki sujuu kyllä. No hyvä. Pitäkäähän hauskaa sitten. Minä tulen niin pian kuin mahdollista, mutta Bella on varmasti silloin nukkumassa. Christian,